Edesmennyt Ilkka Sinisalo oli ensimmäinen suomalaispelaaja Philadelphia Flyersin pukukopissa. 14 vuotta sitten kovassa nosteessa olleessa Flyersissa oli jo 4 suomalaista. Arkistojen kätköistä kaivetaan rento päiväkahvihetki Philadelphiassa 2 puolustajalegendan kanssa talvella 2009. Kupin äärellä sen hetkistä uransa ruotivat Ossi Väänänen sekä Kimmo Timonen, josta tuli aiemmin kesällä 2008 NHL:n parhaiten palkattu puolustaja. No tietenkin, kyllähän se tietysti menee niin, että mitä enemmän palkkaan sen, niin enemmän tuloksia pitää tulla ja sitä enemmän paineita sulla on tehdä tulosta, mutta kyllä mä otin sen kannan viime vuonna heti alusta lähtien, että mä hoidan omaa hommani niin hyvin kuin mä pystyn jäällä. Jos se ei riitä, niin se ei riitä. Jos se riittää, niin riittää. Tällä hetkellä niin on toi peliaika ollut erittäin minimissään tässä muutaman peliajan. Mutta ei se nyt niin vakavaa, siis näitä tulee, totta kai tosissaan mennään, mutta ei siihen itse kummemmin pysty vaikuttaa kuin, että usvaa putkeen ja ei tässä auta marista, ei siinä sen kummempaa. Me oltiin kuitenkin Nashvillessä 9 vuotta ja kaikki lapset on syntynyt siellä ja paljon tuli tuttuja vuosien varrella ja kyllä mä olin valmiina siis lopettamaan ne ura siellä. Kyllä se heti huomasi täällä, että nyt ollaan tultu kiekkokaupunkiin ja muutenkin urheilukaupunkiin, että urheilu on kova asia täällä ja sen peleissä huomaa, että yleisö panee kyllä painetta sitten, jos homma ei käy. Aika vapaat kädet on tehdä ja toteuttaa itseensä. Tietysti niissä puitteissa, mitä valmentaja on tietysti sopinut, ei nyt lähdetä ihan sooloille siellä kentällä, mutta paljon tulee peliaikaa ja vastuuta ja mikäs sen parempaa tietysti. Näin paljon palkkaakin saa, niin pitääkin tulla sitä vastuuta ja peliaikaa. Että mitä haluaisit kokea vielä pelaajana NHL:ssä? Kyllä se voittaminen on ehdottomasti. Että olen mä playoffeissa pelannut ja olisiko tokakierros pisimmälle, mihin ollaan menty. Ja sitä kun TV:stä on aina seurannut sivusta ja näin, niin kyllä se näyttää niin kuin huimalta siinä, mitä pidemmälle mennään ja muuta. Että semmoinen joukkueena, semmoinen menestys totta kai, mikä päätyy kannua, että se on erittäin pitkä tie ja muuta, mutta totta kai eiköhän se on jokaisen unelma, kuka NHL:ssä pelaa. Philadelphia Flyersin riveissä on kiekkoillut tällä kaudella 4 suomalaispelaajaa. Kaikkien aikojen kovin suomalaisedustus NHL:ssä yhdessä seurassa nähtiin kuitenkin kaudella 2006. Tuolloin Dallas Starsin riveissä pelasi 6 suomalaista.